Eli meillä on tällä hetkellä High Horse-yhtyeen bassisti kautta laulaja Kaarin. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Teillä on tulossa sinkku ensi viikolla pihalle. Haluatko kertoa meidän blogin katselijoille ja lukijoille jotain tästä uudesta sinkusta? Joo, eli meillä on tulossa nyt tällainen uusi pläjäys. Se tulee tällaisena ennakkokuuntelumeiningillä. Levy on tulossa lokakuussa ulos. Tämä on tällainen niin kuin makukokeilu. Eli minkälaista materiaalia voidaan odottaa tällä hetkellä? No, se on indie-rocki, mutta tietenkin blues, psykedelia ja stoner-mausteilla, kuten ennenkin. Minkälaiselle toi kuuntelijakunnalle te yritätte suunnata teidän musiikkia tällä hetkellä? No, toivottavasti sellaisille ihmisille, jotka kuuntelee musiikkia sielullaan. Eli sehän ei ole mihinkään tiettyyn genreen suunnattua, vaan niin kuin omasta itsestään syntynyttä materiaalia. Minkälaisia muusikoita sä itse arvostat, jos mietitään suomalaisia muusikoita? No, Suomessa esimerkiksi niin tietenkin Honey Bee and the T-Bones. Se on ollut meille suuri esikuva. Mehän ollaan trio, ja kuten he myös. Sitten on näitä vanhempia psykedelisiä bändejä, Kingston Wall ja tällaisia, mutta myös mitä ollaankaan tehty täällä niin kuin stonerin genressä ja indie-rockin genressä. Niin pitää vähän kysyä, että näin meidän blogin lukijoita ajatella, että missä teidät voidaan nähdä livenä, esimerkiksi Helsingin alueella tai muuten ylipäätään Suomessa. 15. päivä lokakuuta meillä on Liberteessä julkkarit, et silloin paikalle. Silloin soitetaan nyt uuden levyn matskut, ja se on ensimmäinen sellainen niin kuin, nyt tämän uuden levyn puitteissa oleva keikka. Ja mitä tämän uuden levyn tekeminen tuntui verrattuna aikaisempiin levyihin? No, se oli sellaista tosi luovaa työtä. Et oltiin studiossa, oli vapaat kädet, saatiin seikkailla ja kokeilla ja luoda soundeja ja luoda melodioita. Ihan oman mielen mukaan. Et tosi mukavaa, tosi antoisaa oli meille myös. Minkälaisena prosessina sä ylipäätään kuvailisit levytysprosessia, kun tehdään levyjä ja muuta ja tehdään biisejä ja muuta, niin minkälainen prosessi se on niin kuin kaiken kaikkiaan? No, meillä se on aika pitkälle sitä, että meillä on biisi-ideat ja jonkinlaiset bändiversiot valmiita, mutta sitten kuitenkin kun mennään studioon, niin jätetään tilaa improvisaatiolle ja eritoten tietenkin kitaroille. Et Jani on sellainen kitaristi, joka tykkää luoda paikalla ja soittaa fiiliksen mukaan. Aika sellaista improvisaatiovoittosta, mutta kuitenkin sellaisia biisejä, mitä meillä on ollut niin kuin mielessä soittaa. Jos mietitään ihmisiä, jotka ei tunne teidän bändiä vielä tällä hetkellä kauhean hyvin, niin mistä teidän kappaleet kertoo? No, kappaleet on sellaisia tarinoita, että ne vaihtelee laidasta laitaan. Meillä on kaiken maailman jostain hämmentävistä rokkareista kertovia tarinoita ja sitten taas kun yhteiskunnan syrjätyistä ja vaihtelee hirveän paljon, mutta elämän tarinoita ne on, kummituksia ja mitä kaikkea. Ne on niinku periaatteessa niinku urbaaneja satuja. Vaikka tällä hetkellä ei vielä tiedetäkään tulevan levyn kappaleita, kun sitä ei tosiaankaan vielä ole julkaistu, niin mikä on kaikista henkilökohtaisin kappale sulle itselle tällä hetkellä tulevat albumilta? Itselläni varmaan ehkä henkilökohtaisin kappale on just tää meidän sinkkubiisi, mikä tulee ensi viikolla. Se on sellainen omasta sydämestä ja omasta kokemuksesta pursuava kappale. Te teette ilmeisesti kaikki kappaleet ainakin pääosin itse. Joo. Niin mikä on, onko sulla missään vaiheessa tätä uutta levyä tehtäessä semmonen niin kuin vaikea hetki lähteä kirjoittamaan yhtään mitään? Että on ollut pää täysin tyhjä? No, sinänsä ei ole ollut, että mehän Janin kanssa aina ensin niin kuin akustisella kitaralla jammaillaan ja ideoita löytyy paljon. Ja sit kun musiikilliset ideat yhdistyy johonkin tarinaan, niin se biisi syntyy siinä, että mitään biisiä me ei olla niin kuin pakotettu. Nämä on kaikki sellaisia, mitä on niin kuin
syntynyt spontaanisti ja sitten sitä kautta rakentuneet. Jos mietitään suomalaisia muusikoita, niin kenen kanssa teidän bändi haluaisi tällä hetkellä tehdä kaikista mieluiten yhteistyötä? Esimerkiksi jonkinlainen duettabiisi tai muuta vastaavaa? No meillä on ollut siinä mielessä tosi hyvä tuuri, että me ollaan alusta asti tehty meidän ehkä suomalaisen lempibändin kanssa, eli Honey Bee and the T-Bonesin kanssa yhteistyötä, että me ollaan lämpätty niitä paljon ja sit kaiken lisäksi niin ne on ollut myös mukana nyt tekemässä tätä levyä, että tässä Kuloniemi on soittanut kitaroita 6 biisissä jopa ja sitten Aija Puurtinen on tehnyt meidän kanssa näitä tällaisia niin kuin lisävokaalisovituksia myös 6 biisissä, et se on ollut meille hauskaa. Sitten meillä on taas ollut Jenkeistä Helmetin yhtiön, eli Helmet, tällainen vanha postpunk-bändi, niin tämän yhtiön basisti on tehnyt meille tällaista noisea ja härösoundi-juttuja. Sitten meillä on ollut italialainen viulisti, joka on soittanut alttoviulua muutamassa biisissä. Et ollaan päästy tekemään onneksi musaa sellaisten ihmisten kanssa, ketä me arvostetaan ja ketä me ollaan kuunneltu myös paljon. Minkälaisia tuntemuksia te haluatte välittää kuuntelijoille teidän uuden materiaalin myötä? No varmaan ehkä sellaista niin kuin ennakkoluulotonta ja genreä ylittävää musa tykkäämistä. Se on niin kuin ehkä meille tärkeää. Me ammennetaan niin monesta eri suunnasta inspiraatioita ja toivottavasti se välittyy. Sitten meillä on myös hirveän tärkeä se sellainen, että se musa, mikä tulee, niin se on niin kuin, me mennään sen niin kuin musan armoilla eikä toisinpäin, että me ei pakoteta mitään mihinkään muottiin, vaan se syntyy ja kulkee sitä kautta, mitä me tehdään.